vuorovaikutus toisten ihmisten kanssa, se kommunikaatio, mitä me keskustellaan toisille ihmisille, miten me kohdataan toisia ihmisiä, otetaan heitä huomioon ja kuullaan heitä, niin se on tosi oleellinen niistä psyykkisistä taidoista. Mutta myös se, että miten me keskustellaan meidän itsemme kanssa. Moi, mä oon Niina Vilkkreen. Onko teillä ollut teidän työyhteisössä viime aikoina mietinnässä työhyvinvointiin, ergonomiaan tai kehittämiseen liittyviä erilaisia tapoja toteuttaa muutosta? Mutta te ette ole vielä oikein keksinyt, että mikä se voisi olla. Tunneälykkäästi ja ratkaisukeskeisesti johdettu ja koordinoitu muutos synnyttää merkityksellisyyttä ja vähentää muutosvastarintaa. Kuulluksi ja nähdyksi tuleminen, mahdollisuus vaikuttaa, saada ohjausta ja tukea, lisää yhteisöllisyyden tunnetta ja arvoa tuottavaa toimintaa. Mun osaamiskartan sekä lisätietoja musta löydät LinkedInistä tai googlettamalla Ninni Vilkkreen. Mun yhteystiedot, johon sä voit laittaa mulle viestiä tai soittaa, on ninnivilkkreen@gmail.com ja puhelinnumero on 044 53 77 201. Rakennetaan yhdessä mahdollisuus ihmetellä, kokeilla ja oppia uusia tapoja tehdä entistä toimivampaa työelämää just teille.